aika iso pettymys. Tämä on vähän sama, että pelillisesti ollaan taas menty eteenpäin reilusti, mutta tuloksellisesti niin se on sama paska. No, sä oot avauksessa, mitä sulla on tää, miksi sun systeemi toimii? Kyllä tämä asia toimii erittäin hyvin, että pyörittiin palloja. Oli ilo kuulla ekalla puolella, kun Chelsea meillä yritti saada meitä kiinni ja ne ei onnistu. Ja se tarkoittaa, että me tehtiin jotain oikein. Ja.